Hei, mun nimeni on Eija ja mun tarkoitus on sit näyttää, että miten salaatti saadaan säilymään pitempään ja miten sille tämmönen astia tehdään. Joo, tuossa on kuten huomaa, niin se on ihan tavallinen ruukku, minkä me on vaan laittanut tuohon. Hienompiakin varmasti löytyy. Mut tätä mä pidän niin kuin itse tärkeänä salaatissa, että se on tosiaan rapea. Ja sitten mä mennäänkin tonne sitten tänne malliin. Mä oon tämmöisen sivuston, joiden samalla mä yritän videoita tehdä, että miten näitä niin kehittäisi. Tää nyt ei ole nyt mitenkään tämmönen hirveän hieno, mutta tässä on tavallaan kuitenkin pohjalla mä harjoittelen myös videon tekoideoita. Ja nyt sitten päässään tänne itse asiaan. Joo, tosiaan tuo päällyste tuohon on tehty paperista ja tässä on muuten meidän isännän laskut. Ja kurkkupurkki S-kaupasta. Aina otan edullisia kurkkuja, mutta noi on minusta niinku parhaimpia. Ja eli mä oon liottanut noita silputtuja laskuja ja sitten tähän mä oon käyttänyt väriaineena, kun mulla tulostin hajosi ja mulla jäi ylivääräiseksi toi tulostin värejä. Mihin mä voin käyttää mihinkään, niin mä sit käytän tämmöistä tähän nyt sitten näin uutena ideana. Aikaisemmin mä käytin, kun mä olin töissä tuollaisessa koulussa, joka muutti, niin siinä oli peitevärejä, jotka muutaisivat kaatopaikalle. Mä sain ottaa ne ja mä sitten aika paljon värjäsin tätä paperia niillä, mutta ne on nyt loppunut. Mutta sitten tuli tää tulostin musta tilalle. Ja tää on niinku ihan tämmöistä uusiokäyttöä, muutenhan mä olisin joutunut heittämään sen. Noin. No tässä nyt mä laitan tästä ihan pohjaan myöten, mutta totahan ei ole pakko ihan pohjaan laittaa, että sitä voi laittaa massaa tuohon päälle. Eli toi massa on tehty niin, että kuten varmaan arvaa, niin sauvasekoittamisella mä oon pannut tasaiseksi, kun mä oon liottanut ensin noi silput. Ja sitten mä lisäsin tähän tapettiliimaa. En määrää pysty sanoa kouralla, että sain taikinan niin hyvän tuntoiseksi. Tuossa nyt näyttää vähän liikaa vettä, mutta siinä on kyse siitä, että mä jo 2 tehnyt ja tavallaan se vesi on laskeutunut tuohon massaan. Ehkä liiankin kostea, mutta se tarkoittaa sitä, että se kuivaa hitaammin. Mutta toisaalta myös tuntuu, että toi oli paljon helpompi käsitellä kuitenkin tolleen. Että aika nopeasti mä sitten kuitenkin sain ton peitettyä tämän kurkkupurkin. Eli mä vielä nostan tuossa ton alkukuvan, kunhan mä saan tämän hiireni tottelemaan. Niin missähän mun pitäisi ottaa? Tää on just tätä harjoittelua. No joo, siellä. Ihan komeet näköistä salaattia. Ei ole tarkoitus ollut kasvattaa nyt noin paljon, mutta tää nyt kesällä tulee, tosiaan ne juuret tuli sinne, niin se kasvaa ihan. Että yleensä mä talvella käytän silleen, että just että tarkoitus pitää tuoreena, ettei ne lakaastu, niin kuin aikaisemmin joudun heittää tosi paljon salaattia. Tässä on tää purkki sit valmiina. Mut mennäänpäs eteenpäin tuossa kuitenkin näin. Ja tuossa nyt ootellessa mä voin kertoa esimerkiksi, mä oon aikaisemmin tehnyt nämä, no tässä on tauluja seinälle laittanut ja pannun alosiin, että nämä tosiaan on servetistä sitten otettu nämä kuviot. Laitettu märkään massaan, niin ne kyllä siellä tosiaan pysyy. Ja sitten tää on ihan kankaasta.
Että kyllä me pannualusinakin on sitten pitänyt niitä, ja paitsi en ole kankaista, mutta mikä pääsiäisaihe näkyy tuolla, niin sitä on pitänyt. Ei ole niin kuumat padat mulla vissiin, että olisi vielä mennyt miksikään, mutta voihan tuommoinen paperimassa oikein kuuma pohja, niin käydä toisinkin. Mutta on se mulla pitänyt. Tässä mä oon tehnyt hedelmäkulhon. Ihan semmoisella periaatteella, että kupin päälle laitettu kelmu ja sitten kelmun päälle laitettu tämä massa ja maalattu. Ja kuivaa kyllä kauan, että se on sanottava, että pitää malttaa. Ja tässä mä tein roskiksen. Tämä on niinku pyykkikorin päälle tehty ja sitten täällä on niinku rikottu ja paperissa tehtyjä tai näissä samalla silpussa tehtyjä kuppeja ja sitten ne on sitten liimattu ja tämä juttu on maalattu. Tämä on mulla roskiksen tuollakin. Et tuolla taustalla näkyy taas sitten noita kuppeja, mitä mä tein niinku viljelyä. Siinä mä käytin jauhoja ja se ei ole ehkä oikein hyvä idea, kun kastuminen homehtuu. Mutta olen miettinyt sitä, kun mä oon puusta nähnyt, että ne laittaa etikkaa, niin mä ajattelin, olisiko siinä ollut sit ratkaisu mulle silloin. Mutta mä lopetin, että nyt mulla kasvaa kasvit muovikupeissa taimet. Mutta en tiedä. Pitäisi joskus vielä kokeilla uudestaan. Joo, mä oon päässytkin jo tähän vaiheeseen. Takana näkyy sitten niitä jo valmiita. Tästä tulee nyt vähän sitten erilainen, kuten varmaan jo asia on huomattukin. Tässä nyt pikkasen aikaa mä joudun oottelemaan sitä. Mulla on tässä 2 näyttöä ja täältä mä näen tämän saman kuvan, niin siksi mun koska jos mä joudun siirtelemään täällä, niin sitten mä joudun ottaa sen tästä toiselta näytöltä. Ja tästä mä näen, että mitä video tekee, että minkälainen tästä videosta tulee tästä toiselta näytöstä. Eli mitä mä huidon, niin siellä suunnassa on näytöt. Että pikkasen on hidasta toi minun touhu tässä, että tietysti olisi lyhyemminkin voinut tämän videon tehdä. Mut jatkossa pitää olla sitten viksumpi. Siitä reunoja tuossa. Että me sitten myöhemmin kyllä panin ton kupin oikein ympäri ja painoin ton pohjan tasaiseksi. Että tässä videolla se ei nyt sitten näy. Toi mun alunenkin niin on tossa, niin se on tehty ihan paperimassasta, missä mä työstän. Että siihen on ihan vaan tulostettu kuvia, että ei sen erikoisemmin ole. Että takana tuossa näkyy kynttilöitä, kun mä tein kun kasvihuoneeseen. Mä laitoin semmoisen tulikiven päälle noita lämpökynttilöitä ja sitten laitan savikupin siihen päälle, missä pääsee kyllä ilmaa sinne. Ja se vähän niin kuin pitää, mä ajattelin, että hallat tulee, niin kasvihuone vähän lämpimänä pitää sitä. Joo, no nyt päästään taas eteenpäin. Eli nämä on tosiaan, tässä nyt näkee, miten niin tuolla noit kuvatkin, miten, kuvatkin on, miten on tehty täällä, kun minä saan tuolla, niin ne on tehty samalla systeemillä. Kovin tarkkaa leikkaamista en suosittele tässä, koska muuten ne katkeilee ja muuta. Että kohta näette, että mitä tapahtuu. Että se niin tulee se kuvio, ainoastaan nuo värilliset jää ja se kuvio tavallaan niin uppoo siihen. Et itse asiassahan tässä pystyisi, mihin me laitoin ne minun paperit, mitä me on tehnyt. Mä voisin ottaa tähän ootellessa. Näin, joo. Nämäkin on tehty niillä peiteväreillä vissiin värjätty, vai mitähän me on kokeillut. En muista että tässä näissä sinänsä ei ole minusta oikein, minä olen hirveästi keksinyt käyttöä, että täällä on eri värejä. Tuossa musta on aika kiva väri. Mutta se taas ei välttämättä videolla näy samana kuin minä näen tässä luonnossa. Mä en ole näille hirveästi keksinyt käyttöä, mutta sitten kuitenkin joka tapauksessa mä tein niinku nämä paperit silleen, että mä kirppikseltä otin taulun raameja, joihin meillä sattuu olemaan, ettei itikat pääse itikkaverkkoon tai mikä, kuitenkin hyönteiset ei pääse sisälle, niin sitä verkkoa oli jäänyt ja ne mä kiinnitin sitten ihan vaan niitä ojalla ja niitä mä oon käyttänyt sitten, oikein sanotaan tällä sapluuna. Mä oon sitten saanut aikaan näitä isoja. No nämä on nyt sitten jo leikattu pienemmäksi, että
Sitten mä oon pannut vaan kuivamaan kankaan päälle. Mulla on tuolla vessassa tilaa sinne iso pöytä, niin sinne jättänyt. Ja sitten siirrellyt pikkuhiljaa, kun ne on sen verran kuivannut, että ne on pystynyt siirtämään. Sitten voisi tehdä ihan uuden videon, jos jotain toista kiinnostaa, se keksisi, että mihin näitä voisi käyttää. Olen mä kortteja tehnyt ja kaikkea tällaista, mutta hirveästi ei niinku ole ideoita. Tää on niinku vähän, ei tästä voi niinku taivutellakaan mitään oikein. Tää on vähän niinku liian jäykkää. En mä tiedä, voisiko niissä eroja paksuuksissa sitten, jos teksi ihan ohkaisen. Tuossa on vähän ohkaisempi. Joo, ei se, koska se murtuu. Sen takia mulla on niinku se ongelma, että siirrystä voisi kehittää. En tiedä, olisiko sen apua. Nämä on tehty ihan pelkästä paperimassasta, että jos siihen jotakin panisi liima-ainetta. En tiedä. No, siinä on kuitenkin, että ideoitahan näissä tarvitaan ja uusia ideat on kivoja ja niitä sitten käyttää sitä tehdessään ihminen aina viisastuu. Se pystyy sitten aina sitten tekemällä oppia. Jaha, mä oon päässyt jo tuohon vaiheeseen tuossa videolla. Joo, itse asiassa jollain sienellähän voi niinku kuivata, jos nopeuttaa sitä kuivaamista. Et miekin tuossa yritän tuossa kohta näkyy, mutta se ei ollut nyt ihan oikeanlainen sieni. Ja sitten voi niinku tavallaan tasoittaa erilaisilla. Mulla oli joku korttikin, ihan muovikortti, mitä ei enää tarvinnut. Sillä on joskus niinku tasoitellut noita, liittyisiköhän ne sitten noihin alusiin. Mutta kuten näkyy, tuo hedelmäkulhokin on tosi sileä. Saisinkohan mie sen ei sitä saa isommaksi, ei kun mä pienensin niitä, että näin. Ja nyt avaa kuva uudessa välilehdessä. Ei sitä saa suuremmaksi. Joo, ei saa suuremmaksi. No tää pois. Joo, no tässä vaiheessa mä oon nyt sitten tekemässä. En tiedä ihan ikinä ajatellut, että mulla ikä jo on, että kädet noin näppärästi menee ja tekee ton jo. Mutta kyllä mä noita on tehnytkin, kun mä oon antanut niitä, niin sitten mä teen aina kun joku, totta kai tykkäävät rapeasta salatista ja sitten on antanut näitä, että voipi sitten tehdä itselleen moni, aina lapset. Ja mä myöhemmin laitoin kyllä lisää tuohon lehtiin, että tää oli nyt extempore, kun mulle välähti tuossa videota tehdessä, että mä teinkin tällaisen. Ja siinä se sieni on, mutta se ei ole oikeanlainen oikein, että se ei jaksa hinneä hirveästi. Se on toisen rakenteinen, mutta mitähän mulla oli hetkinen, mä jotain jäi äsken sanominen kesken, mutta mä en muista nyt, kun minä rupesin katsomaan, että mitä mä tuossa teen. Niin, siis tosiaan taisin sanoa siitä, että laitoin sitten tuohon lehtiä lisää sitten, että tuon niin äkkiä tein, niin se ei ole ihan loppuun asti harkittu, että joten tämmöiset mittaamiset jäi, että ne vaan laitoin noita sitten tuohon. Siellä toisella puolella on rakoja, toisella puolella ei, mutta käsitöitähän nämä on ja inhimillisyyshän näissä on näkyy, että tärkeintä on, että nauttii näiden tekemistä eikä se, että otsarypys tekee, että tässä nyt pitää täydellisyyteen pystyä. Että mullakin täydellisyys kaukana, kun mä teen aina liikaa tätä massaa. Että sit mulla on purkki. Mulla on tarkoitus oli tehdä pari purkkiä, niin nyt mä huomioon, mulla on vielä sitä tuolla. Mutta se, mitä mulla on, että kyllä mulla on ihan useamman päivän tää ollut, että emme yhtenä päivänä näitä tee, että ei vaan jauhoja laita, niin kyllä ei ne homeeseen vedä, että niistä ihan, että minusta tuntuu, että tämäkin on jo ja rakenteeltaan paljon helpompi kuin nuo aikaisemmat, että se on jotenkin niin tekeytynyt. Niin äkkiä tässä sanoo, että kuinka sellaista päivää muutamassa tässä on ollut, että äkkiä en pysty sitä sanomaan. Noin, nyt mun video päättyi. Ja jos tähän saakka jaksot kuunnella minun höpinöitä, niin olet sankari. Kiitän seurasta, jos joku jakso tämän loppuun tämän mun videon katsoo. Ja nyt mun pitäisi kai jotenkin katkaista tämä video.